Tässä oli päässyt käymään niin, että kun mä Genua koitin tuossa viime viikolla, niin mä unohdin jättää ton polttoainelinjan auki ja tuon paineenalentimen jälkeen niin oli venttiili jäänyt auki. Se viime viikonloppu olisi tarvinnut Genua ja siellä oli ton verran 2 kannullista tuli bensaa tuolta koneesta. Nyt laitoin uudet öljyt ja sain käyntiin tämän. Siinä se hyrrää. Ei käynnistynyt, kun oli kone täynnä bensaa, mutta nyt käy nätisti. Ja mä oon nyt 18 tuntia touhunut tämä. Ja samalla mä otin tuolta päivätankista, niin vesitin sen. Mulla on tuolla alhaalla toi venttiili ja otin sieltä pois. Sieltä tuli tommoista muhjuu 1,5 litraa. Nyt se on ok taas. Tosta mä aina kattelen tosta mittarista, minkä näköistä. Mun mielestä oli hiukan epämääräisen näköistä tuolla suodattimen pohjalla. Mä otin sieltä tuli muutama pisara vettä. Siellä on sakkaa pohjalla. Et toikin tarvitsis nyt sit varmaan jossain kohtaa ne avata ja puhdistaa kunnolla. Et mulla on tuohon ylimääräisiä filtterejä löytyy tietysti. Mut sieltä tulee nyt ihan puhdas tavara pohjastakin. Toi sakka on vanhaa peru. Uusi ja uusi, mutta on toiminut ihan ok. Nyt mä sain ton toimimaan, kun tosiaan otin. Sieltä tuli aika paljon bensaa ja aika nätisti käy. Ettei tästä tarvitse ihan kauheasti tähän huutaa. Tuon takaa on toi Victronin järjestelmä, eli päävirtakytkin ja siitä mennään sunttiin ja sitten on distribuuttoriin ja sieltä mennään noihin päävirtakytkimiin, kun menee tonne eri osastoille ja tossa on kaikuluotaimen NM ja Moonin, eli muuntaa ton 183 suoraan tosta anturista, Airmarista, niin tonne 2-tonniseen verkkoon, tuolla on se 2-tonnisen Moonin. Ja siinä on noita aurinkojärjestelmän lataussäätimiä ja tossa on tosiaan toi Multiplussa. Ja täällä on sitten 2.4 järjestelmä. Ja 2.4 puolelta tuolla on käynnistysakkujen lataus. Ja tuolla on 2.4 maasähkölataus. Ja tässä on 2.4 päävirtakytkin koneelle. Ja tässä on koneen starttiakkujen lataus. Ja siinä on vähän hydrauliikkaa. Tosta on öljykattila ja eri kiertovesipumput tuolla öljykattilan päällä. Et mitä mä haluan, että ne tekee. Koneen tän Rollsin ja kattilan välissä on tommonen iso 230 kW lämmönvaihdin ja siellä on oma pumppu tuolla kattilan takana ja koneen puolella on toinen. Toi lämpänee ihan itsestään. Pistää ton päälle, niin se lämmittää kattila ja koneen pumppu ei tarvi, se kierto lämmittää ton ajoaikana. Ja sitten on vähän Omannia ja Omanin toi että voi ohjata kännykällä. No tossa on kiertovesipumppu, joka täräyttää sitten taas tonne ylös lämmönvaihtimelle, että saadaan styrhytti ilmalla lämpimäksi ja ajon aikana. Tai ihan vaikka ei tarvitse olla ajoaikana, ihan koska vaan. Ja tossa on sen oma suntti. Ja sitten on vielä 3. kiertovesipumppu. On tossa tuo Oilonin filterin takaa, josta menee sitten niinku batterilinja. Ja Omanilla säädetään tuota batterilinjaa. Sitten on tollanen Markon pumppu, millä mä voin lyödä painetta tonne batterijärjestelmään.
käyttövesi tulee. Täällä on tämmönen musta äänekäs Fatim D. Pitää mäteliä aina ja eli toi painevesipumppu tolle niinku käyttövesipuolelle ja tossa on paisuntasäiliö käyttövesipuolella. Mitäs muuta mulla on täällä? Siinä on hätäpumppu, tyhjennyspumppu ja pilssipumppu. Saadaan kyljestä ulos noita linjoja pitkin vaikka tuonne ylös vaikka palopostiin tai tuohon palopostiin tai tuolta kyljestä ulos. Ja jäähdytysvedet saadaan joko tuolta ulos kyljestä tai sitten voidaan ohjata ne myöskin tuonne kannelle ja pestä vaikka kantta tuolla lämpimällä merivedellä, joka täältä tulee läpi rossista. Ja sitten on tommonen kärsä tossa. Eli ajon aikana kun kääntää avaimesta, niin se imee tuolta ulkoa suoraan ja lykkää turpolle tosta raitista ilman. On täällä muitakin aukkoja, jotka korsteinin kautta tulee ja tuolta tulee tavaraa. Ja siinä on afterin prässi, millä voi hiukan rasvailla sitten esimenelaakeria, takuminelaakeria. Völliliini määrimme 20 kordaa joka 50 miili. Tonne jokainen ymmärtää mitä se tarkoittaa. Tossa on päätankin vesityshana. Tuolta pistetään päälle ja tossa on kylmä vesi voidaan ottaa ja tuolta pystytään tyhjentämään taliboksin alla olevasta tommosesta säiliöstä niin tavaraa jos taliboksi vähän tiputtaa. Ja semmosia juttuja täällä. Siinä on vähän työkaluja, täytyy olla mukana ja timpurivasara ja pienempi jakoavain ja sit toi on tärkeä toi iso pulttipyssy 1000 newtonin. Se on aivan ehdoton vehje tämmösessä. Ja siinä on vähän lisää jotain työkalun tapasta ja silleen. Ja nyt tossa on pultit on tossa siivapyörän päässä ja se on nyt korjattu. Sitten näkyy vähän lämpötilaa ja öljynpainetta ajaessa. Ja tuohon lämmönvaihtimeen, joka on tämän kattilan ja koneen välissä, niin sieltä tulee tuosta kuumimmasta kohtaa, saadaan sisälle tavaraa ja palataan sieltä sitten läpi tonne kylmimpään kohtaan koneen taakse. Ja tuossa on tommonen vähän isompi jöllikkä vaihdelaatikko, astetta koukkaampi. Et nyt kun meni toi liina tonne potkuriin, niin kyllähän tää kone sammuu ennen kuin toi vaihdelaatikko hajoaa. Et kun Varjosentero kyseli sitä vetolevyä, niin tossa ne on yhdistetty tollain. Toi teki toi mekaanikko ton ihan ja asensi koneen niin, että sormin sai väännettyä noin paikalleen tuohon noin pultit. Ja putkityökaluja pitää olla vähän aina mukana ja erilaisia juttuja. Sitten tuolla on vepasto vielä takana, tommonen iso kuorma-auton vepasto. Vepaston ohjaus ja siellä on patteriverkon painevesi tai toi paisuntasäiliö ja semmoista hauskaa löytyy täältä konehuoneesta. Pesuaineet ja Grotamar 82 on toi sininen, täytyy olla, eli sitä menee 1000 litraa kun tankkaa, niin nyt mä sammutan ton. Se on testattu ja se käy. Noin. Ja sitten otetaan tuolta päävirrat pois ja tosta muistetaan laittaa toi hana kiinni, niin nyt ei oo sit seuraavan kerran kun käynnistää, niin kone ei oo täynnä bensaa. Ja sit mulla on täältä löytyy tämmönen ylimääräinen venttiili. Löysin joskus, se on vessaan mennyt suolavesi. Ja huudeltu, niin sieltä pistetään toi
ton hanaa kiinni, niin nyt se ei sit päästä tänne kuparilinjaa pitkin jäähdytysvettä tänne lämmönvaihtimeen. Ja mitä muuta tästä nyt sitten kertois. Niin sit jos tuon Rollsin haluaa höräyttää täältä, mä oon ostanut virtalukoja, mun piti tehdä se viime viikonloppu asennella tähän niin, että se avaimen kanssa täältä konehuoneesta käyntiin, mutta meni niin sättäämiseksi sitten, että ei niinku kauheasti napostellut semmonen asia, niin mä oon tässä käyttänyt tämmöstä monitoimia avainta tämän Rollsin käynnistämiseen, ja tossa on tommonen hauska mutteri, tai pulttihan se on, mutta mutteri myöskin, ja sitten tossa on tommonen vähän isompi, niin siihen kun täräyttää kylkeen, niin se Rollsi käy kuin ihmisen mieli. Ja tuolta tuli tavaraa, oli lentänyt tänne. Se oli toi luukku ton pumpun kyljessä, joka oli vähän löysä, niin se sieltä riiskautti. Siinä oli stoppi. Ja toimii tietty painonapilla sitten toi solenoidi tuo ylhäältä käsi. Mutta tossa on tommonen luukku, minkä takaa on liikkuu semmonen, en tiedä mikä se tanko on, tai tiedän, se liittyy tähän sammuttamiseen. Ja siinä oli sellainen ongelma, kun tää tänne laitettiin, niin se jäi jumiin aina välillä, ja sitten piti käydä avaamassa ja vapauttaa, että sai uudestaan käyntiä tuo sammutus. Mutta se on mun aikana toiminut nyt ihan täydellisesti, niin mä kiristin ton ja nyt ei priiskunut enää. Tuossa näkyy vanhaan jälkeen, on vähän likaa vielä, niin on priiskunut sitä öljyn sekasta tavaraa. Tai onko se sitten ihan öljy, mitä tuo pumpus sisällä on. Ja nyt ei ole sitäkään sitten, kun tuli se laitettu kuntoon. Mutta tää on tämmönen savotta. Tää konehuone. Tästä on joku joskus kysynyt, että löytyykö jotain esittelyä tai muuta, niin ei tän oikeastaan, ei tän ihmeempi. Sitten jos halutaan kurkata tonne vielä taakse, niin tuolta sit löytyy taliboksi ja pohjaventtiilit on tuolla ja kaiken näköistä. Ois taas aika näköjä siivota, tuohon tullut jotain ruostevettä. En tiedä, onko se ylhäpäin, se on varmaan tullut silloin kun vessanpönttö vähän vuosi, niin on sieltä sitten päässyt. Mutta ei, nyt se on vanhaa, ei tule enää. Ja tuolla on septitankki takana, piilosta punainen, näkyy just siellä. Tosta se näkyy vähän paremmin, siellä on manuslukku sinne ja semmoista kaikkea jänskää. Mä muuta enää keksit tästä konehuoneesta. Paljon on tullut tehty ja ehkä paljon vielä tekemättäkin, mutta niin sellaisen mä oon asentanut tonne. Tuo näkyy tommonen kennopuhalin tuo lampun takana, niin siihen mä täräytin tommosen relee. Siitä voi säätää, että kun siitä kautta kiertää myöskin sit patteriverkon vesi, että jos on oikein kylmä talvi ja tonne tulee kylmä, ettei se jäädytä ettei vaan jäädy mikään, niin se voi pistää vaikka 0 asteessa käynnistymään, niin se alkaa puhaltamaan lämmintä ilmaa tonne ja pitää ton pilssin oluen hiukan lämpimänä ja koneen perseen ja sit noista närmylöistä voi säätää niin, että se sitten sammahtaa, kun täällä on 5 astetta lämmin tai jotain tämmöistä, niin se on ihan toimiva. Ei ole tarvinnut. Täällä on tossa on 1 patteri ja tuo on toinen ja sitten tuo kattila itsessä. Ja tuo lämmönvaihdinkin, jos siihen pistää kiertovesipumpun päälle, niin sehän toimii myöskin lämpöpatterina aika tehokkaanakin. Niin täällä on talvella semmonen 15-20 astetta lämmin täällä konehuoneessa aina, niin ei täällä mikään pääse jäätymään. Ja onhan toi akseli itsessään lämpöpatteri, että sitten se on kumminkin 2 metrin syvyydessä, niin sieltä tulee 4 asteen lämpö. Että ei tää niinku, että ei tota kennonpuhalinta ole kertakaan tarvittu, mutta
kun sen on joskus jostain konkurssipesästä ostanut, niin ei kai se nyt niin välikään. Sitten täällä on tämmönen, tossa on noita tukkeja, niin pystyy imemään eri osastot tästä paatista. Sieltä menee tommoset ton paksuset, kun ne on yli 2 tuuman putket. Niin menee joka osasto tonne eteen ja taakse ja muualle, niin voi pistää ton joko koneen avulla. Tuolla koneen pumpulla siinä on 2 kammia, toinen imee tuolta. Ensimmäinen pyörittää tuohon koneeseen suolavettä ja toi jälkimmäinen, niin sillä saa imettyä sitten eri osastoista kun avaa, niin saa imettyä vettä ja sit tuot voi ohjata, että mitä kautta ne haluaa pihalle, että haluuko kyljestä vai haluuko kannelle vai haluuko takaisin pilssiin vai mihin se veden haluaa. Tai sit voi käynnistää ton pumppendaalin kun tossa. Niin sillä saa sitten, ja sillä voi sitten vaikka imeä, tuollahan pystyy sitten vaikka sammuttamaan naapuriveneen, jos se syttyy palaamaan, kun avaa vaan noita ja täräyttää sen, niin kuin ohjaa vaikka veden sitten, koneen jäähdytysveden tolle pumpulle ja siitä sitten painaa paineen kanssa sammuttaa jonkun palavan kuttaperkka paati. No taas äkkiä tämä muuttuu tämmöiseksi hiukan sekaiseksi tämmönen konehuone, kun tää touhuskelee, mutta nyt on niinku kohtuullinen. Tää Victron nurkkaus on kyllä, mä tykkään, se on aika hyvä. Ainoa tässä on, että noihin varmaan kannattaisi nyt sitten rakentaa jotkut suojat, ettei noi plussat ole tuossa ihan tollain esillä. Kaikki ei ehdi eikä kerkeä. Ja analogiset mittarit on hyviä, kun yhdellä vilkaisulla aina näkee, että on tottunut katsoa aha viisari tuolla, että täällä on hyvät jännitteet. Että auringosta sieltä tulee nyt ton verran. Tai on tullut. Ja siinä on mitä starttiakussa on ja 24 tällä hetkellä ja sitten 24 hupiakuissa on 25. Niissä on vähän sanomista noissa hupiakuissa ja starttiakuissa on vähän vanhat. Et seuraavaksi tulee sitten tonne litiumiin. Niin tuossa on jo valmiina tuossa 24 laturissa, niin mulla on tää Mastervoltin lataussäädin. Et se on nyt närpäytetty, tuossa on tuolla löytyy tommonen ruuvi, niin se on asennossa 24 tonne alas. Sitten kun siinä halutaan litiumoptimointi, niin sitten se laitetaan tonne masterin puolelle, tonne M. Ja sitten se yhdistetään siihen purkkiin, joka mulla on tuo ylhäällä, ja sen kanssa siinä purkilla, niin sitten pystytään optimoimaan se toimimaan litiumin kanssa oikein. Että 12 toimiikin jo. Että se on käännetty tonne suuntaan Master Volt tuohon M, niin siellä on eri asetukset, että se suojelee laturi tuolta litiumin brutaalilta voimalta. Että toi on nyt tällä hetkellä vielä niin lyijyakkuasetuksissa, mutta valmius on, eli se on vaan, että sitten ohjelmoi ja semmoista. No, tässä tuli nyt enemmän kuin tarpeeksi tätä diipadaapaa ja liirumlaarumia. Ja toi hydrauliöljysäiliö, jos se olisi isompi, niin sitten olisi voinut tämä hydrauliikka vähän kehittää tuonne muuallekin. Se on nyt tommonen, ja se on vaan ohjaukselle ja se toimii siinä ja sillä siisti. Moni on kysynyt, että minkä takia se ja se ei ole hydrauliikalla. No, tässä vaiheessa on helppo niin kuin viisastella, että jos mä olisin sen tiennyt, mitä kaikkea hydrauliikalla voi tehdä, en mä tiennyt 2016, mitä voi tehdä, niin totta kai kun tää tyhjä, niin mä olisin vetänyt tonne, laittanut tähän ison tankiin ja vetänyt tonne järjettömän kokoiset putket sinne tänne eteen ja taakse. Ja mulla olisi kaiken näköisiä hilavitkuttimia, kun pyörisi tuolla hydrauliikalla. Vintturit kaikki olisi. No ne nytkin, mutta niissä on oma sähkömoottori. Että tämmöistä. Mutta mä lopetan tämän täältä tähän. Että tällainen on MS Inion konehuone. Ja toi on kyllä sulonen vesseli toi Rolls Royce.